Moi ja tervetuloa Ranskan alkeisiin. Mun nimi on Jarno. Ja tänään vähän nasaalivokaaleista. Nasaali on mukava sitten, kun on nenää vähän tukossa. Niin sitten tulee kaikki nasaalina. Ja Suomessa taisi olla sellainen nasaalibändikin. Nylon Beat. Olikohan se? Mä muistan, että joku sanoi, että ne laulaa vähän nasaalina. No, mutta ei sitten sen enempää. Nasaalivokaaleja. Tässä on pieni raapasu. On varmasti vielä enemmän tästä, mitenkä nasalisoituu ja sitten taas ei nasalisoidu. Mutta perusjuttuja. Sana kun alkaa AN, AM, EN tai EMN, niin tulee niin kuin nenää A, eli nasalisoituu A. Ja sitten kun on sanassa in, in, im, ain, niin sitten tulee tavallaan niin kuin nenä ää. Ja tässä on niin kuin foneettiset merkit. Ja sitten on, on, om, niin sitten tulee nenä o, ja se merkataan tuolla lailla foneettisesti. Ja niin kuin Ranskassa on pikkuhiljaa tuo nasaali ää, niin kuin meidän ää, mikä nasalisoituu, niin kuin sitten ää, niin nämä on niin kuin vähän sulautunut yhteen. Että periaatteessa tämä niin kuin nasalisoitus vähän niin kuin väljemmin kuin tämä. Joo. Niin ne on niin kuin sulautunut tavallaan yhteen. Että se on niin kuin periaatteessa meille se on helppo niin kuin sanoa toi ää. Niin kuin vähän kuin sanoisi n. N. Kun m ja n, niin ne on niin kuin nasalisoituneita hieman. Ja sitten o. Niin kuin sanotaan yhdessä a, a, ä, o. Ja sitten pitää muistaa yksi asia. Että o on pyöreä. O. A on pyöreä. Ä, niin ä on taas lave. Ä. Ätä ei sanota niinku a, vaan ä. Ö sanotaan pyöränä. Ö. Mut ä, ä. Niin se ei ole niinku a, vaan ä. Et huulet täytyy olla vähän niinku laveena. Ja o, se on pyöreä. O. A. Niin a, niin. Joo, a ei olekaan auto taas kerran. Niin anteeksi, tai sanonko mä, että a on kanssa lavee. A ja ä ja sitten o. Juu, lavea ja pyöreä. Eli huulteasento, juu. Ja täällä on niinku sanoja sitten. Eli sanotaan da, niin ruvetaan tekemään siitä aasta sitä. A, da, viini esimerkiksi, niin sieltä haetaan tuo nenä ää, vä, ja sitten bo, haetaan nenä o, bo, ja sitten karkki, bo, ja no. Nyt tulee autoja reilusti. Joo. Niin, kun teillä on sanakirja tai joku, kun katsotte tai netistä, mistä ikinä katsottekaan, niin siellä on foneettiset merkit. Eli foneettiset merkit tarkoittaa, eli on tämmöinen kansainvälinen foneettinen merkistö. Se on niin kuin IPA, lyhenne sanoista. Nyt on trafiikkia. Oi, nyt mikki, pysyyköhän tämän kunnossa. International Phonetic Alphabets, niin se tulee siitä. Ei kai tässä sen kummosempia. Tässä tuli varmasti nyt tärkeimmät. Joo. Nämä on sanoja niin kuin ensimmäiset kirjaimet. Ei ensimmäiset kirjaimet, vaan kirjaa yhdistelmät sanoissa. Juu. Okei. Okay. Ja
mikäs mulla oli vielä joku, eli yhdistyminen tavallaan liaisoni ranskan kielessä, niin osassa sanoja sitten, kun on vokaali ensimmäisenä, niin se tulee liaison sinne. No, mutta se on tietenkin vähän eri asia, mutta kuitenkin. Okei. Kiitos katsomisesta ja tilaa kanava, jos oot uusi täällä ja paina sitä kellonappia, niin saat ilmoituksen ja kun tulee uusi video. Ja tuolla on tosiaan, tuohon mä laitoin video aikana muutamia erilaisia videoita, niin voit mennä katsomaan ja kommentoi. Ja palaute on aina tervetullut. Kun näitä yksin tekee ja voi tulla joskus semmoinen vauhtisokeus, että ei välttämättä sitten näe tai huomaa jotain semmoista, että sanooko jotain vähän väärin tai eikö osannutkaan. Kun yksin tekee, niin jokainen tietää vähän sitä, että palaute on tosi tärkeää ja joku muu huomaa asioita, sit voi korjata ja niin päin pois. Ja sitä kautta myös oppii. Ja mun esittelyvideo myös. Käy tsekkaa esittelyvideo. Alright. Au revoir. Bonjour.